niin on lehmä näköinen. Se on lehmä. Se on vähän hullu lehmä, on vähän vauhtilehmä, on vähän energiaa. Nyt me nähdään, kun Rättiinikan tiimi on lähtösoun jälkeen valmistautumassa. Kyseessä on Pohjanmaan Komen kansakirjasonni, joka pitää saada näytille Helsingin Hieho-lehdille. Nyt se lähtetään vapaasti. Täyttä sonnienergiaa tulee täältä! Ja lujaa! Todella nopea väliaika tähän ensimmäiseen. Pysyykö, kyllä pysyy. Nyt tulee hyvä pääsee sonni. Rättiinikan kuljettajana Jonatan Alavantela. Hyppyrissä on menty ajat sitten tulla tää sisään. Nyt tulee todella nopea aika. Annetaan aplodeja ja toista erää. Katsokaa aikaa. Tuleeko rataennätys ja maali? Nyt meni oliko jopa rataennätys siinä, että Tian oli kyllä todella lähellä. Top 3 veikkaan ainakin. Rätti-Itikka maalissa, mahtavaa! Rätti-Itikan aika oli huikea. Onko kyseessä rataennätys? Tää selvitetään aina, mutta nyt on aika katsoa, mitä sanoo tuomaristo. 8, 9, 8, 8 ja 9 on tuomariston pisteet. Meillä on kamerat viritetty! Todella hyvät pisteet. Souttajalle, jos tämä aika pitää paikata, niin pankaa Rätti-Itikka sitten korvan taakse. Mutta nyt Rätti-Itikan jälkeen se on tuonne kisan pienit aikaa tavoittelemaan Härmän Matti ja Kanonen Jarrupalan metsästäjät. He tulevat täältä. Raikovat aplodit Härmän Matille ja Kanonen Jarrupalan metsästäjillä. Kuljettajana on Eero Härmän Matti Pynnönen. Ylipappina kaivosresimiehenä Toni Molarami Rossi. Kyseessä 1900-luvun alkupuolen hiilivaunu. Ja kuulemma punaviiniä meni jonkun verran Indiana Jones henkinen auto on kyseessä. He tulevat Helsingistä. Alkuso, olkaa hyvät. Härmän Matti ja Kanonen Jarrupalan metsästäjät. Indiana, onko se? On se! Indi! Yes, it is Indi! Red Bullilla kalimaa siihen. Ja näinkö Red Bullit olisi vaihdettu tähän? Joka pelottaa ihan vitu. Joo, Aare heitettiin sitten tähän. Onneksi ei oo. Vaihdos täällä vaunu kyllä tuota kärryyn. Voittoon! I'm ready. Kaikki vaan. Ja Indi kyltiin. Eli hyvä päästä, että Indiana Jones on tuossa täällä kohta alas. Katsotaan miten käy. Joo, se on aika. Joo. Ja näin on Indi lähtörampi reunalla ja yritystä ja hallitusta aletaan vauhtia täällä kaivoskärryllä ja se menee kuin elokuvissa. Indiana Jones laskee. Siellä on Indi levällä. Siellä tekee Indi. Totta kai ottaa ruoskan kädestään. Nostaako pystyyn? Ottaa ruoskan sieltä. Missä on Aare? Muistakaa, lähtö pitää olla aina Indi Keijonensa päässä. Lähtö löytyy ensimmäisenä. Hän jää tuulettelemaan sinne ovaalille. Hän jää sinne tuulettelemaan, naatiskelemaan sinne. Indillä ei ole mitään kiirettä. Siellä turvamiehet joutuvat poistamaan Indin tällä hetkellä sieltä radalta. Indi on sen verran kova kaveri, että lähtisi niin ihan lähelle tota kaveria. Näyttää siltä, että tämä kaivoskärry ei nyt sitten Alex saanut jatkomatkaa. Sen verran siinä tapahtui vaurioita, että Indin on pakko jatkaa tällä reissu. Jalkapelillä loppuun saakka, mutta ei sääntää, se on Indille arkipäivää. Hän kykenee myös siihen. Pisteet tuomaristolle tulee tästä. 8, 6, 4, 7 ja 7. Timo Heinonen on ilmeisesti MacGyver-fani enemmän kuin Indiana Jones on vain neloset Indiana Jonesille. Timo Heinonen on lopelomaan niillä mielessä MacGyver, että olisiko käynyt hänen mökillään. Hän on rakentanut sille erilaisia käsittämättömiä viritelmiä, kuten MacGyver aikoinaan. Indiana Jones 3 seikkailuhenkeä tarvitse, koska PVV-hän autotie. Mutta nyt sitten täällä lähtörampilla on Forteus Maximus. Autolla gladiaattorihenkiset vankkurit, joita vetää härkä. Kuljettaja löytyy keulasta hänen sisältä ja ruoskamies ottaa yleisön haltuun näyttävillä esiintymistaidollaan. Näin lupaa siis Forteus Maximus. Mutta koska me saamme tämän parivaljakon mäelle, se selviää kohta, mutta showmies takana, ruoskamies Matti Mäkelä. Jokihaara. Jokihaara.
Se on vaihtunut. Tässä pitää olla Matti Mäkelä, mutta onkin Jokiharju kehissä. Millä te valloitatte yleisön? Voimalla, nopeudella ja komeudella. Ymmärrän. Nyt sitten ei muuta kuin Forteus Maximus ja lähtöshow käyntiin. Täältä he tulee!